Hyvää päivää. Ollaan täällä Haukkalammen reitillä. Lähetään tuosta kiehtämään. Mennään tuonne. Tuossa on tuo isompi kaihmata, niin me ollaan niinku tossa noin. Niin lähetään täältä polkuja pitkin sit menemään. Ja tonne noin Isoholmaan päin. Ja sitten tässä on tää niinku Haukan kierros ja Korpin kierros, niin tavallaan mennään vähän niinku niitä ehkä kumpaakin. Täältä en osaa nyt suoraan sanoa, mutta ollaan nyt tässä Haukkalammella, mennään tuosta noin. Tuossa on tää parkkipaikka, niin mennään sitten tuolta polkua pitkin Haukan kierrosta. Haukan kierrosta ja sitten mennään tonne Isoholmaan. Tervetuloa mukaan katsomaan videon. Tää saa vissiin juomavedet. Aika suosittu paikka. Ulkomaalaisia vissiin täynnä nyt ainakin tää alue tossa. Ja tossa oli aukikin sitten toi välinevuokraamo ja siihen vissiin saa jotain safkaakin. Mitä siinä kyllä olisi nyt luku? Nopesti vaan mentiin ohi. Ohi tosta noin. Vähän on pilvistä, mutta ei se haittaa. Vähän viileämpää sitten. Mukavempi tallustella eteenpäin. Siellä on Haukaholman toi noin tulentekopaikka. Tuolla noin. Voitais äkkiä käydä katsomassa ja sit jatkaa matkaa tonne päin. Käydään kurkkaamassa, millainen paikka löytyy tuolta. Hienot maisemat kyllä. Tuommoista kallio. Joo, se on tuolla päässäni. Tossahan meni tommonen pieni saari, niin sinnekin meni silta tosta. Vähän aikaa sitten. Tehdään tämmönen 800 metrin ylimääräinen lenkki, että käydään katsoa toi nuotiomesta. Tässä on ensimmäinen nuotiomesta meidän reitin varrella ja sitten tuolla mihin teltan kanssa pysähdytään, niin siellä on sitten kaksi nuotiopaikkaa vierekkäin. Jos siellä on enemmänkin lössiä, mutta sitten ehkä toinen olisi vapaana, niin mennään varmaan joskus. Vähän semmonen suunnitelma oli, että Teemun kanssa, että mennään sitten yöllä vasta grillaamaan makkaraa ja tommosta. Kattellaan.
Tässä on Haukanholma. Siellä on ihmisiä kunnon pöperöitä tekemässä. Oi, et mikä tuoksu tulee tuolta. Huhhuh. Siinä on polttopuita ja... Tuolla on tommonen... Tässäkin on tällainen. Mä en tiedä oikeesti saisiko tällä tehdä. Tällä hetkellä tota... Vissiin se vaatis se tulipaikan hormin tälleen. Tuolla on toinen tommonen grillimesto tuolla alhaalla. Tarvii kyllä semmosen hormin vissi, mitä mä luin tuolta. Kun on tää maastopalovarhoitus päällä, niin... Joo, tämmönen paikka. Hienot kalliot. Tuo on vastarannalla. Huhhuh. On muuten sit hienon näköinen. Joo, nyt jatketaan samasta risteyksestä, mistä me käytiin katsoa se nuotiopaikka äsken, niin jatketaan eteenpäin tästä. Tässä on hyvin merkitty näihin puihin nämä reittivärit on sillä laudan palasilla. Huhhuh. On se mahtavaa vaan taas olla mettässä. Täällä se jotenkin se mieli lepää ja rentoutuu pois tosta arjen kaupunkihölystä. Siinä olisi nyt toi Haukan kierros ja Korpin kierros tuonne ylämäkeen, niin käydään. Sitten on Punarinnan kierros ja toi on vissiin toi Haukan kierros on jotain 4 kilometriä ja Korpin kierros oli reippaat 7 kilometriä muistaakseni, vai onko se toissipäin? Joo, lähetä. Ui, täällä on kunnon portaat, hei. Me mennään portaita pitkin. Tossa noin. Siinä on näköjään patokin tossa. Joo, tossahan toi lukee, mutta vain harmini sinua. Tässäkin on. Toi harmini saa. Siinä, elikkä sinistä seurataan tota ja keltaista edelleen. Haukan kierros ja Korpin kierros. Tossa olisi ollut tommonen puusilta.
Elikkä siinä olisi Holma, Saarenjärvi ja Korpin kierros. Siellä on tenttapaikka tuossa. Merkattu tuonne Holma, Saarenjärvi 0,9. Ja ei menty oikeaan suuntaan. Elikkä me ei nyt kierretä tuota kohtaa tuosta Korpin kierrosta, vaan mikä se Haukan kierros. Se olisi ollut oikea suunta tuolla sininen. Mutta tästäkin pääsee tonne. Tästäkin kyllä pääsee tonne noin. Tää olisi sitä Haukan kierrosta pitänyt sit mennä. Mut se, tää kyllä yhdistyy siihen vielä tohon Haukan kierrokseen. Sitten me käydään vaan yöpymässä pari yötä tossa Isoholmassa. Sinistä mennä. Mikäköhän toi on toi punainen, missä on musta viiva kesken. En ole edes huomannut perehtyä sen vertaan, että mikä reitti se on. Kun eikö se jostain mene se reitti 2-tonninenkin tästä. Niin sit me lähdetään. Me ei nyt mennä tonne Haukan kierroksella, vaan me mennään nyt tänne punaiselle merkille päin, kun me mennään Holmaa. Iso Holmaan mennään, niin mennään tänne päin. Sitten kun lähdetään takaisin, niin jatketaan tosta sitten Haukan kierrosta. Ei tää tee mua enää kaukana. Tästä ei oo joku, mitä mä sanoisin, 250, alle kilometri varmaan. Tai sit on just se kilsa. Kilsan paikkeilla enää. Tässä olisi sitten Iso Holma. Iso Holma, järvi. Ollaan ihan just perillä tossa telttapaikoilla ja sit vaan etsimään tosta semmonen hyvä telttamesta. Ja nuotiopaikka tulee kohta tossa edessäni. Käydään ne vielä tsekkaamassa tänään kumpikin, että kumpi olisi parempi paikka. Ja tietty sitten, että jos on varattu, niin kumpaa sitä sit menis. Hoho. En tiedä, tuliks tästä joku nelisen kilometriä nyt sitten matka. Noin, ja sit tiistain olis takaisittain menoni. Tossa on se nuotiomesta. Siinä oli varattu paikka, nuotiopaikka ja telttapaikka viety. Ei toi mikään kauhean hyvä telttapaikka olisi ollutkaan. Täytyy nyt sitten toivoa parasta, että tuolla olisi hyvät paikat. Hyvät paikat vielä, onkin on hyvät. Vartaat noilla tulossa tossa, ei viittinyt kuvata siinä, mutta tomaattia ja mitä kaikkea lihaa ja niissä oli, niin hyvä tuoksu kyllä lähti. Tässä on ainakin polttopuita ja tommottiis, niin
Ihan siisti mesta. Tässä pitäisi se katsoa nyt sitä tenottapaikkaa. Ja tuolla on hyvän näköistä. Teemu! Täällä on hyvän näköistä mesta. Siinä olisi paikkaa ja tuolla on paikat viety. Ja joo, tuolla on nuotiopaikka. Tää on merkitty nuotiopaikaksi. Tossa sanoi, että mennään tohon sitten jossain kohtaa. Niin tohon mennään sitten Teemu grillimatka hän pistää. Niin mikäs olisi hyvä paikka? Ei ole. Toi vai? No tuot pääsee tonne veteen kierrekin. Niin. Sellainen polku. Tosta pääsis uimaan. Tää vois olla ihan jees. Tässä ei kyllä mitään nuotioaineita tekee. Ei oo kyllä. Tehdään sit virallisen paikan tossa noin. Mut ei mitään. Nyt istahdetaan ja reput pois selästä. Dodi, nyt päästiin tähän tenottamestoille. Ja mitäs mieltä Teemu? Ja hyvä. Eikö se ole? On. Nyt otetaan vähän tota hyvää Czech Republic olutta. Ja tää on tota Krusovaisi Royal Palel Lagerin Imperial. Teemulla on sit tota Coca-Cola. Joo. Tää on ihan mielenkiintoinen, että tää tota Heinekeni valmistaja. Mitäs tässä on niinku humalaa uute. Pakottunut suojaa ennen. Mistäs tää nyt oli sitten? Vesi. Ohraamallas. Humala. Humaluute. Joo. Maisteta. Oho. Teemu on vatkannut. Tollasta. Motonetista. Kävi hakeni. Ihan hyvä, pitäisi kuulemma kylmänä juoda, mutta 100% check. Kyllä hyvä. Kylmä se oliko haettiin, mutta ei se enää kylmä. Joo. Todella hyvän makuinen olut. Sellainen aika voimakas makuinen. Todella jees mesta tää kyllä. Reppukin on ollut kyllä todella hyvää. On kyllä todella tyytyväinen. Maksoi se 31 € siellä Teemussa. Niin ajaa kyllä hyviä asiassa. Tää oli jo toinen reissu sen kanssa. Niin todella jees. Saatiin just toi telttakin pystytetty. Rubensi Challengeri 2. Tuollainen. Ihan hyvä. Meillä on nyt tavallaan väärään suuntaan toi suuaukko. Se olisi pitänyt olla tänne päin, mutta mennään
uimaan Teemun kanssa. Hui. Tuolla on hienoja tommosia kalliokohtia. Teemu tulee tuolta. Atleettikotletti. Sieltä tulee atleettikotletti. Uimaa. Onko se lämmin? Häh? Onko se lämmin? Oo. Oh. Kato, menen tänne. No kyllä tää aika lämmin on. Nyt se on tarvituhki sit heitetty. Kyllä aika hyvät tuntuu kyllä. Siellä meidän uimamaisteri. Atleetti, kotletti. Teemu. Johannes. Äljesälö. Siellä se Teemu vetelee. Viimissä päivää. Kyllä teki muuten hyvä. Hiet ja kaikki pinnassa, kun tuntiin tänne. Vähän on semmonen tyhjä olo. Se on jotenkin täällä on niin rauhallista ja hiljasta. Ja haluaisi vaan rentoutua. Teemun kanssa rentoudutaan nyt ja tänään ei välttämättä enää niin kauheasti tuu videokuvaa näistä meidän touhuista, mut katsotaan tuossa yöllä jotain, kun aletaan nukkua, niin ehkä jotain pientä näytetään. Ja jos maisemat näyttää niin hyvin tai kaikkea tommosta noin. Mut jos ei kuvata enempää, niin hyvät yöt. Kyllä tämä makoilu tekee kyllä hyvää. Nyt teillä on varmaan aika paljon samanlaiset näkymät, mitä mulla on tässä. Ollaan vaan nuotiopaikan lankulla ja katsellaan ylöspäin. Miltäs tuntuu? Ja ok ja hyvät. Eikö se ole hienon näköinen, kun noi puut menee tuohon? Joo. Mikä lintu on kyseessä? Mä en tiedä. Osaako joku sanoa? Pistäkää kommentti. Näin helposti saa hyvät leivät. Rapeita leipi. Hot bread. Vähän sulas jo toi sulatejuusto pala. Ai vitsi, nää on hyvin.
En mä tiedä kuuluuks toi. Eikö se ole hyvä? On. Joo. Kello on 9:30 about illalla ja nyt alkoi vähän tuntua siltä, että on niin paljon liikuttu ja kaikkea. Nyt väsyttää. Muuten vähän perkuleesti. Teemu on puhelimella tossa ja oho, kohta täytyy varmaan kaivautua makuupussiin. Ei mitään. Jatketaan huomenna näitä kuvauksia ja kaikkia touhuja ja mitä tehdään. Joo, öitä. Hyvää huomenta. Aletaan Teemun kanssa aamupalalle. Tänään pitäisi jossain vaiheessa tulla vettä alas, että katsotaan nyt, onko säätiedot muuttunut vai ei. Siinä olisi mun Priimuksen keitin ja sitten meillä on pakattuna puurot ja kahvit tohon noin. Keitetään kahvit ja siellä on kippoa ja kuppia. Vitsi, kun ei tullut tota sokeria mukaan, mutta kyllä tänäänkin menee. Aika hyvä. Me jatketaan syömistä ja keksitään tässä jotain tekemistä. Kolme kertaa tehdään tälleen ja sekoittuu hyvin. Tää on paljon parempaa kahvia kuin silloin viimeksi meillä oli. Maista. Tää on oikeesti hyvä nyt. Hiljainen kahvihetki.
Ihan älytöntä mekkaa, vaan noin kaksi lintua pitää tossa. Ja näkyykö hyvin niitä tossa, kun ne uiskentelee? Tuolla on joutsen tuot toispuolella. Täällä on hieno saha. Sitten tämmöinen juttu, millä sahataan puita. Tässä on tää toinen nuotiopaikka tässä. Meidän teltta on niinku tuolla päin, tuolla suunnassa. Näkyykö se sieltä? Ei se taida tästä ihan näkyä. Ja sitten tossa on polttopuita ja sahaa. Ja joku on jättänyt notskin tähän näin, että vissiin kävelemässä jossain. Puukko tossa noin ja tossa toi sammutusämpäri. Niin kuin tähän toi virallinen nuotiopaikka, missä oltiin eilen toi toinen paikka, niin sekin on virallinen ja se näkyy kartassakin. Tänään pitäisi tulla vettä sit oikein urakalla. Jotkut sivustot väittää, että se tulisi vasta kello 21. Mutta sitten taas jotkut väittää, että se tulee joskus 12 jälkeen jo. Katsotaan nyt. Me ollaan vähän tämmösen päivälenkillä. Katsotaan, että päästäänkö me tuonne kallioille. Nyt ollaan tässä kallioilla. Tää oli pakko tulla kattoo täältä. Hienon näköinen paikka. Vitsi toi parma pyörii tossa. Täällä on nyt tänään ollut näitä itikoita vähän enemmän kuin eilen. Tuolla on meidän telttamesta. Mä luulen, että me päästään ehkä tosta tuolta takaisin. Tehtiin tämmönen pieni päivälenkki tänne. Saakeri, kun unohtui myrkyt. Myrkytä sut saatan. Joo, tosta päästä varmaan. Nyt tulee tässä vähän mieleen. Tossa oli tuimas. Missä? Tuolla. Tulee tosta päin mieleen. Tosta kato. Se retetti tämmösen. Siinä on pieni pudotus. Tässä pystyy liukua alas. Saakeli tota par. Me and the relaxing. Lähdetään vähän kävelee. Käydään tossa vähäholmalla. Tämmösen päivälenkillä. Käytiin aikaisemmin Teemun kanssa pienen päivälenkillä. Ja nyt menen yksi sitten. Teemu jäi telttaan lepäilee. Ja kyllä on ihan hieno paikka ollut tää. Tulkaa ihmeessä hei käymät. Aika suosittu paikka. Nyt teki täällä on taas. Eilen oli vissiin 5 telttailijaa tossa lähimaastossa ja tänään on
3 eri telttaa ja katsotaan tuleeks vielä lisää. Äsken tuli vettä vähän, mutta se loppui vähäks aikaa, niin mä päätin lähteä vähän kävelemään. Tuulee aika paljon. Ei se nyt välttämättä sit alkanutkaan ihan nyt sataa tässä päivällä. Ihan kirkasta puolipilvistä taivasta on koko taivas, kun katsoo joka puolelle, niin ei oo kyllä sadepilven näköisiä. On kyllä ihan mahtavan näköistä. En mä tiedä, välittyykö se samalla tavalla tässä kameran kuvassa tää maisema täällä, mutta on tää ihan niinku mahtava mesta. Tän takiahan tänne tullaankin. Tästä tulee nyt vähän pitkä video, mutta ei voi mitään. Tulkoot. Tästähän olisi sitten tarkoitus lähteä tonne alaspäin menemään kohta, niin ollaan vähän holmassa. Vähän pienempi lutakko. Oho, kohta kävellään tuolla alhaalla toiseen suuntaan. Tää kyllä hienon näköinen paikka. Niin, saavuttiin vähän holmaa. Tässä olisi ollut kyllä kans. Täällä ei ole ihan niin hyviä telttapaikkoja kyllä, mutta ei ole kyllä merkittyjäkään semmosia. Vissiin. Tääkin kyllä hienon näköinen paikka. Kapea. Pitkä ja kapea. Siinä on iso holma. Tää on kans mahtava kallio tää mihin mennään. Vitsi, tuohon olisi hieno ottaa arsko. Muutama pisse mukaan ja nojaa kallioon ja kattoo maisemia. Täälläkin on poltettu nuotio. Se itsekin on alkanut vähän enemmän katsoa, että missä paikkaa sitä nuotioa pitää.
ehdottomasti parempi tämä makkara tässä muodossa. Vähän pastakarbonaaraa. Siellä se joutsen nyt on. Ja kuin hyvin, kuin tarkkaan näkyy. Jaha, Teemu ui niinku tuolta noin, tuolta rannalta tosta noin tänne. Tonnikala voikkaa vielä naamariin. Sitten menoksi. Teltaa purhettu ja osa tavaroista on purhettu, niin kohta lähdetään. No niin, sitten lähdetään kotiopäin. Päätettiin nyt, että lähdetään tuonne Holmaan suuntaan. Eikö kattila suuntaan siis. Siellä on lähempänä toi dösäpysäkki, millä mennään sitten kotiopäin. Päätettiin näin, niin tulee vähän lyhkäsempi matka. Nyt tuo joku parin kilometrin käveltävää. Niin. Tuossa 6 jälkeen noustiin ylös. Ja ei mitään, jatketa. Siinä on kattila 1,8 ja haukkalampi, mistä tuotiin, niin tuosta pääsis sinne 2,1. Nyt meidän tulisi tässä, jos me lähettäisiin Haukkalammelle päin, niin sitten tarvitsisi Haukkalammelta vielä kävellä se tiepätkä, että päästään Dösälle, niin tulisi 4 kilsaa. Tässä tulee nyt sitten paljon vähemmän, kuin se Dösäri on sitten jo tuossa kattilalla. Niin. Tämä on kyllä ihan siitä mahtava paikka, että täällä on hienot maisemat ja tällä. Toi tenottapaikka ainakin kuhisee ihmisiä. Yksi kun lähti, niin toinen tuli tilalle. Paljon oli kyllä porukkaa tuossa. Se miinuspuoli siinä on kyllä, että eipä niistä paljon haittaa ole. Itse tykkää mieluummin käydä noissa hiljaisemmissa paikoissa. Tää on vähän nousu ja laskuu koko ajan tää paikka. Pistää vähän puuskuttaa. Aukeampaa metsää tulee vähän tossa. Ne oli kyllä hienoja maisemia, ne kun eilen kävi päivänlenkillä. Tuollakin ihan hienot maisemat. Joo, jatketaan. Haukkalampi 2,1.
Valklammentie 5, Haltia 6.5, Salmi 8.5, kattilaa päin. Miten sitä on? Tuntuu, että tuollakin oli jo. No, eikö onko se 1.8? Joo. 800 metriä tuntuu. Yllättävän pitkältä tuntuu nyt nämä välimatkat tältä. Alkaa olla niin väsy jo vissiin. Vähän tällaista leveämpää polkua vissiin tää loppumatka tästä. Huhhuh, oli se kyllä hieno reissu. 2 yötä tossa ja touhuttiin vaikka mitä. Mato-ongella ei käyty, kun oli niin matala toi vesi. Niin ehkä sitten ensi kerran käydään mato-ongella. Valklammentie 4.6 ja kattila 0.5 ja Salmi 8, Haukkalampi 2.5. Miten tuntuu, että toi ei pitänyt ollenkaan? Haltia 6.9. Tää on mukavaa kävellä tämmöstä polkua pitkin. Nyt kun lopetetaan tää touhu täällä näin, niin ei haittaa enää. Kotipäivä on kiire. Joo. Tänne se on. Miksi sulla on huppu päässä? 0.3. Siellä näkyy parkkipaikat ja tällä näin. Täällä on tämmönen iso niitty. Porukkaa tuolla aika paljon tuolla ylempänä. Siellä on vissi jotain kaivoa tai vedenottopistettäkin tuolla ylhäällä. Tuolla on rakennuksia. Mä en näe portista ulos. Tossa on vähän karttaa. Alue yrityskäytössä. Siellä on torppaa ja huussia ja varattava telttailualue tuollakin. Joo. Tällaista. Siinä on jonkun avaimet jäänyt. Jos tunnistaa, niin E18 avaimen päässä. Tulet telttailemaan ensi kerralla. Vaelluskurssi aloittelija. Joo. Sitten jatketaan matkaa. Tällainen pysäkin pitäisi olla sitten jossain tässä lähellä. Kiva, jos katsoit mun ja Teemun reissun, niin tännekin asti. Niin ei mitään näihin kuvia tunnelmiin, se on morjens.